faktaa, että Briti on luopumassa ulosotoporteista. Miksi? Koska mitä vittua ne estää varastamasta? Ai ei ketään. Ei yhtä vittu ketään. Kuinka monta vittu varastaa luulet, että vittu jää siihen semmoinen, että jaa, voi harmi, jäin kiinni, kun tuo piippasi. Se varmaan joku rasismi juttu. Ei, mutta se on vittu scan and gota varten. Joo. Juu. Kertakaan ei oo mun 4 vuoden aikaa tullut vittu semmoista vastaan, että oli siis asiakas unohtanut maksaa jotain niinku tuotetta kähälytty. Mulla on kiire vittu ryyppäämään nää mun vittu mustikat. Nyt vittu turpa kiinni ja anna mun vittu lähtee. Vittu including candy. Ai. Mut hetkinen, katon nyt. Laita vaan. Tai tallenna nyt ainakin se runi.